Tervetuloa Testikeittiöön. Testikeittiön ideana on esitellä lähialueen tuottajia, heidän tuotteitaan ja antaa uusia ideoita sinne kotikeittiöön. Mitäs meillä on se tänään? Tänään Sakki meillä on sauvun sienikuutioita. Ihan loistava vaihtoehto herkkusienille. Yleensä käytetään tosi paljon herkkusieniä, joten meidän tulee ehkä tänään jotain vähän haastettakin. Yritän keksiä näistä hyviä vinkkejä sinne kotikeittiöön. Hintalaatu suhteeltaan aivan loistava, joten mä veikkaan, että meillä tulee hyvä päivä jälleen kerran. Tää meneekin tänään taas pois omalta mukavuusalueelta tuolta Barmikon hommista, niin mun tarvii käyttää tähän hetki aikaa, että mietin, että mitä mä tosta valmistan tänään. Mitäs meinasit itse tehdä? Mä veikkaan, että mulla alkaa olla jo selkeät visiot, joten lähdetään hommiin. Lähdetään hommiin. Testikeittiön tyyliin mä ajattelin vähän poiketa normaalista arkiruuasta ja tehdä vähän juhlavampaa ruokaa. Ajattelin tehdä sieniperuna ohukaisia, sopii hyvin tuommoiseen alkupalapöytään. Mulla on perunat täällä kiehumassa. Tätä voi myös tehdä niin, että jos edellisestä päivästä on jäänyt vaikka perunamuusia, niin lähtee tekemään suoraan perunamuusista tätä. Mutta sillä aikaa kun perunat kiehuu, tehdään sienimajoneesi. Laitetaan sienikuutioita vähän valumaan. Painetaan suurimmat nesteet pois. Saadaan paksumpi majoneesi, mikä pysyy paremmin tuon ohukaisen päällä. Sienikuutiot blenderiin. Laitetaan vähän valkosipulia. Valmis majoneesia. Ja sitten sekoitetaan. Nyt meillä onkin tasainen rakenne tässä majoneesissa. Ja toi maustetaan vähän mustapippurilla. Ja mä tykkään itse käyttää tryffeliöljyä, antaa hyvä säväyksen tuohon majoneesiin. Tää ei ole todellakaan mikään pakollinen mauste. Ja sitten nopea sekoitus vielä kerran. Perunat on kypsiä ja on siivilöity tänne kulho, eli täällä on pelkkää perunaa. Sekoitetaan hyvin tasaiseksi sitä peruna. Sen jälkeen laitetaan taas sienikuutioita. Tärkeä vaihe, että painetaan vähän nestettä pois sienistä, ettei ohukaisesta tule liian löysiä. Sienet joukkoon. Lisätään keltuaiset. Sekoitetaan. Ja pihvien sidosaineena tosiaan toimii keltuainen ja vehnäjauho. Ja nyt lisätään vehnäjauho. Maustetaan mustapippurilla ja suolalla. Eli nyt mulla on perus sieniohukasmassa valmiina. Mä haluan vähän vielä tuunata tätä ja maustaa chilillä. Eli mä otan puolet massasta talteen ja laitan toiseen tuoretta punaista chiliä. Antaa hyvän potku tuohon sieniohukaiseen. Tän jälkeen on tosi tärkeää, että annetaan olla jääkaapissa tätä sienimassan, jotta se tiivistyy ja silloin me pystytään paistamaan kiinteitä pihvejä. Mä laitan nyt massat jääkaappiin ja kohta aletaan paistaa ohukaisia. No niin, Jesse sai ruokansa valmiiksi ja nyt aletaan tekemään nopeata sienikeittoa. Mulla on täällä kattilassa voi sulamassa. Lisätään kattilaan hiukan kevätsipulia ja freesataan niitä ihan sellaisenaan tossa muutama minuutti. Sipuli on kattilassa, sitten valutetaan sienistä nesteet pois. Sitten lisätään sienet kattilaan. Freesataan niitä hetken aikaa tossa sipulin kanssa. Sipuli ja sienet on täällä freesaantunut ja lisätään joukkoon kasvisliemi. Sekoitetaan hieman ja jätetään levyllä hautumaan noin puoleksi tunniksi. Sienet on nyt hautunut kasvisliemessä puolista tuntia. Joukkoon lisätään kermaa sekä sitten maustaa hiukan pippurilla. Sekoitetaan hieman ja jätetään hautumaan 80 minuutiksi, niin saadaan oikein hyvä ja täyteläinen sienikeitto. Alkaa keitto olemaan valmista. Siivilöitiin siitä pelkkää nestettä hiukan blenderiin. Laitetaan se hiukan vaahtoutumaan, niin saadaan kiva koriste siihen keiton päälle, kun tarjoillaan cocktailpalana.
Terve Sakke. Terve! Mä tein Sauvon sienikuutioista tommosia sienichili-ohukaisia. Eli mä maustan chilillä ton vähän, kun mä ajattelin, että annetaan twisti äijälle. Selvä homma. Mitäs herkkuja sä oot tehnyt? Mä tein tommosen helpon, nopean, kermaisen sienikeiton. Noniin, ei muuta kuin siitä maistelemaan. Kiitoksia. No, että täyteläinen keitto. Erittäin hyvä. Hyvin tulee sienet esiin. Kyllä. Ja hyvä suutuntuma tulee niistä sienistä. Maistetaan tota sun luomusta. Eli siinä oli tosiaan tuo sienin majoneesi vielä tuossa päällä. Ja siellä on myös tryffeliöljy vähän joukossa, mutta ei mikään pakollinen raaka-aine. Oikein kivasti tuli noin sienet tuolta esiin. Tosi tommonen mehukas ja samalla kiva suutuntuma tulee noista sienistä. Loistavaa. Meillä oli aika mieletön päivä tänään Sauvon sienikuutioiden parissa ja mä veikkaan, että me lähdetään kohti uusia haasteita. Kyllä.